Työ pitää aina vähän jännittää. Jos ei jännitä, niin se työ on liian tylsää. Mä oon Miettisen Tuuli. Toimin Mehiläisen työelämäpalveluissa avainasiakaspäällikkönä. Sen lisäksi mun työtehtäviin kuuluu tämmöisiä meidän sisäisiä laadun ja kehittämisen tehtäviä. Avainasiakaspäällikkönä toimii meillä Mehiläisessä erilaisista koulutustaustoista olevia ihmisiä. Itse olen kokenut, että työterveyshoitajan koulutustaustasta on ollut merkittävää hyötyä tässä työssä. Mutta sen lisäksi tämä on kyllä vaatinut paljon uuden oppimista. Että miten paljon tietoa vaaditaan tässä työssä, se yllätti tosi paljon. Meillä on ihan huippuporukka töissä. Saa olla oma itsensä osana tiimiä ja toki myöskin niin asiakkaat. Mulla on tosi mukavat asiakkaat ja hirveän kiva yhteistyö heidän kanssa. Tehtävä ei edellytä, että sä oot lähtökohtaisesti rohkea semmoinen heittäytyvä ihminen, mutta jossain sisällä se täytyy olla. Ja mä luulen, että se oli se, mikä huomattiin musta silloin ihan mun alkutaipaleella, että mulla ei ollut niinku siitä työterveyshoitajan työstä mitään hirveätä hinkua päästä heti siinä kahden vuoden kohdalla jo tavallaan eroon, mutta tarjoutui paikka toimia avainasiakaspäällikkönä ja tehtävä kiinnosti ja tosiaan näin myöskin sen mahdollisuuden näyttää mun osaamisen, niin ehdottomasti tartuin siihen. Mehiläisessä pystyy edetä omalla urallaan aika nopeasti, jos olet oikeanlainen tyyppi ja sulla on hyvä potentiaali. Mä itse vastaan siitä, että ne työtehtävät, mitä mulla on, tulee tehdyksi ja se, että miten mä sen teen ja millä tavalla, niin se on täysin sitten musta itsestä kiinni, mikä tuo hirveästi joustavuutta siihen omaan työpäivään. Henkireikiä on mulle mun toki perhe ja itselle on sitten tämmönen intohimo harrastus, puutarhan hoito. Mun työssähän on ihan mahdollista tehdä etätöitä silloin, kun tarve niin vaatii ja varsinkin keväisin on ollut tosi mukava pistettää se oma työpiste sinne puutarhaan. Siellä tehdään lintujen laulellessa töitä, niin eri fiiliksellä tekee töitä. Tein ihan oikein valinnan, kun tulin Mehiläiseen.